Mä oon lukenut uusimman blogini Uusi kuu ja auringon pimennys vaaan merkissä äänivideon muotoon, jotta voit kuunnella sen, missä ikinä menetkin. Tervetuloa blogini pariin. Uusi kuu ja auringon pimennys vaaan merkissä lauantaina on uusi kuu ja rengasmainen auringon pimennys vaahan merkissä. Kuunoususolmulla ovat aurinko ja kuu sekä hieman etäämällä Mars, Merkurius ja Pallas Athene. Mars on juuri siirtynyt Skorpionin merkkiin. Vastapäätä oppositiossa on perääntyvä Chiron kuun laskusolmulla. Aamun voi saavuttaa vain kulkemalla yön polun kautta. Kahlil Gibran Pluton perääntyvä vaihe on päättynyt, mutta sen tunnelma on vielä hidas ja hautuva. Pluton neliöt kuun solmuille, auringolle, kuulle ja Marsille sekä isommalla orbilla myös Merkuriukselle, Pallakselle ja Chironille aiheuttaa aikamoista puristusta. Perääntyvän Uranuksen kvinkunssi auringolle ja kuulle tuntuu ärsykkeeltä, josta voi olla vaikea saada otetta. Perääntyvän Saturnuksen, Marsin, kuunlaskusolmun sekä Vestan välinen kultainen suurkolmio vakauttaa ajassa olevaa levottomuutta. Juno, Venus ja Lilith ovat konjunktiossa ja sekstiilissä Marsiin. Toivottavasti kyseiset arkkityypit osaavat yhdistää voimansa ja välttää Troijan sodassa tapahtuneet virheensä. Lilith ei osallistunut kyseiseen taisteluun, mutta mukana oli iso joukko muita jumalia, jumalattaria sekä sankareita. Troijan sota sai alkuunsa kuningas Peleuksen sekä merenjumalatar Thetiin häistä. Zeus järjesti juhlan, johon kutsuttiin lähes kaikki jumalat. Kun Eripuran ja Riidan jumalattar Eris ei saanut kutsua, hän loukkaantui ja heitti häälahjansa lattialle. Lahja oli kultainen omena, johon oli kirjoitettu sana kauneimmalle. Ja Troijan prinssiparis sai tehtäväkseen ratkaista, kuka saisi omenan. Tätä on kutsuttu myös pariksen tuomioksi. Kolme jumalatarta halusi omenan itselleen. Jumalattaret olivat Hera, Juno, Pallas Athene sekä Afrodite Venus. He yrittivät lahjoa pariksen. Juno lupasi, että paris saisi hallittavakseen Euroopan sekä Aasian mantereet. Pallas Athene lupasi viisautta sekä strategisia taitoja, jotka auttaisivat sodan käynnissä. Afrodite lupasi maailman kauneimman naisen, eli Spartan Helenan, rakkauden. Afrodite voitti kilpailun ja paris sai osakseen Pallaksen, Junon sekä kreikkalaisten vihat. Spartan Helena oli kuningas Menelauksen puoliso. Kun Paris ja Helena tapasivat Spartassa, he rakastuivat toisiinsa ja palasivat yhdessä Troijaan. Juno päätti kostaa häviönsä ja kertoi kuninkaalle, missä Paris ja Helena olivat. Menelaus lähti kreikkalaisten sotajoukkojen kanssa hakemaansa vaimoaan takaisin. Kreikkalaisten puolella olivat esimerkiksi Pallas Athene, Juno, Hermes, Merkurius ja Poseidon Neptunus sekä Hefaistos. Troijan puolella olivat esimerkiksi Hefaistoksen vaimo Afrodite, Apollon aurinko, Ares, Athemarsi, Artemis sekä Hades, Pluto. Sota kesti vuosia. Esimerkiksi sanontaa Akilleen kantapää on saanut alkunsa siellä seuranneista tapahtumista. Paris surmasi Akilleen ampumalla myrkkynuolen tämän kantapäähän, joka oli Akilleen heikko kohtia. Myös Paris kuolee taistelujen aikana. Lopulta Odysseus keksi salajuonen. Kreikkalaiset rakensivat isonpuisen hevosen, jonka sisälle mahtui sotilaita. He veivät hevosen Troijan lähelle ja huijasivat troijalaisia. Vain tavasestan kuljamo, että olisivat luovuttaneet ja lähtivät pois. Troijalaiset veivät hevosen kaupunkiin ja juhlivat kreikkalaisten antautumista. Yöllä sotilaat tulivat hevosen sisältä ja avasivat portit omille sotilailleen. He hyökkäsivät troijalaisten kimppuun ja voittivat sodan. Eris todellakin aiheutti Eripuraa. Hän oli kreikkalaisen sodan jumalan Aresin sisar. Sodassa Ares kääntyi omiaan vastaan.
Aphrodite pyysi häntä troijalaisten puolelle, koska Aphroditen poika Aeneas oli Troijan prinssi. Kreikkalaiset voittivat sodan Pallas Athenen avustuksella. Oli vain 3 jumalaatarta, jotka ovat immuuneja Aphroditen vetovoimalle. Nämä olivat Artemis, Pallas Athene ja Hestia, Vesta. Aphroditen arkkityyppi voi olla harmoninen, mutta sen varjot symboloivat feminiinistä energiaa, joka hurmaa ja harhauttaa. Tai mahdollisesti myös itse harhautuu. Saatamme jäädä kiinni asioihin, jotka eivät palvele elämämme suurempaa kokonaisuutta. Onnellisuus piilee muuttumisessa eikä saavuttamisessa. Jee, Krishnamurti. Kun Saturnuksen, Marsin, Kuun laskusolmu sekä Vestan väliseen suurkolmioon otetaan mukaan Venus, siitä muodostuu niin kuin leija suurkuvio. Venuksen ja Saturnuksen välinen oppositio on parhaimmillaan tukiranka, joka selkeyttää sekä vakauttaa elämän arvoja. Se haasteena voi olla sisäinen kamppailu, jossa emme suostu antamaan periksi asioissa, jotka eivät kuulu enää elämäämme. Auringon pimennyksen vaikutus jää elämään pitkäksi aikaa. Se on tärkeä tarkistuspiste, jossa voimme kohdistaa voimamme uudelleen. Terveisin, Johanna Vilén,